Uskalla, kokeile ja yritä rohkeasti. Tämän talkshown tarjoaa Fennia. Tutustu tulevaisuutesi vakuutuksiin osoitteessa fennia.fi. Mun nimi on Mikko Leppilampi ja mut tunnetaan parhaiten varmasti esiintyjänä, mutta kaiken sen suurelle yleisölle näkyvän työn takana mäkin oon yrittäjä. Tässä ohjelmassa mä istun alas juttelemaan tuttujen ja mielenkiintoisten henkilöiden kanssa heistä nimenomaan yrittäjinä. Ja meidän tavoitteena tässä on inspiroida sua oleen rohkea ja luova sun yrittäjyydessä tai jos et vielä oo, mutta mahdollisesti haaveilet yrittäjyydestä, jopa uskaltaa ottaa se ensimmäinen askel kohti sitä omaa unelmaa. Lämpimästi tervetuloa mukaan. Ennen kuin esitellään tämän jakson vieras, mä haluan avoimesti kiittää meidän upeata yhteistyökumppania Fennia, joka mahdollistaa meille tämän ohjelman, mutta myös sulle sen oikein ja välttämättömän turvan lähteä rohkeasti ja luovasti tavoittelemaan sitä omaa unelmaa yrittäjänä. Yrittämisen tukeminen on ollut aina syvällä Fennian ytimessä ja juurissa, ja heidän ajatuksissa yrittäminen on enemmän kuin yritystoimintaa. Se on tapa toimia ja elämän asenne, ja sä löydät vakuutukset kaikkiin tulevaisuudessa mahdollisuuksiin osoitteesta fennia.fi. Tämänkertainen vieraani on vuonna 1985 syntynyt Itä-Helsingin kasvatti, jonka tarina vaatimattomista oloista miljoonabisnestä pyörittäväksi yrittäjäksi ja enkelisijoittajaksi voisi ihan itsessään olla omiaan lanseeraamaan tämmöisen uuden termin suomalainen unelma. Vuoden 2019 kasvuyritysjohtajaksikin valittu nainen haaveili lukioikäisenä lääkärin ammatista, mutta päätyikin lopulta perustamaan miehensä kanssa tyhjistä Suomen ensimmäisen smoothiebaariketjun, jonka he ovat 10 vuodessa kasvattaneet niin Suomessa kuin nyt myös Ruotsissakin toimivaksi yli 50 liikepaikan rakastetuksi menestystarinaksi. Tämä vastuullisuutta vaaliva nuorten työllistäjä on todellinen tienraivaaja ja rohkean yrittäjyyden sanansaattaja sekä sporttihullu 3 lapsen äiti. Miten ihmeessä hän sen tekee? Otetaan siitä nyt selvää. Tervetuloa Jungle Juice Barin perustaja tuoreen diiliohjelman tähti yrittäjä Noora Fagerström. Kiitos. Tervetuloa. No kiitos, kiitos. Tämä oli niin hieno esittely, että ai että. Enkä sanaakaan valehdellut. No, joo, et. Mutta jotenkin se on aina siis hauskaa, miten ihmiset sit kuvailee toista ihmistä. Niin kyllähän se niinku niin tuntuu kivalta. Ja sitten itse asiassa ihan tietoisestikin mä haluan tehdä sen, että mä nostan niinku asioita tuollaisessa valossa ja tuollaisella klangilla, jossa ei ole tavallaan niinku mitään valhetta. Ne on kaikki faktaa. Se, että säkin kuulet ääneen sen ja kun saat kokea sen, että miltä se tuntuu, kun ulkopuolelta niin kun käydään läpi toi koko sun niin kun niin, mutta se kuulostaa jotenkin kauhean hienolta, liian hienolta. Ei joo, se on totta. Niin. No, kyllä. Onko se vaikea niin kun tavallaan hyväksi, tai mitä se on, onko se sille ehkä niin kun jotenkin, että onko se suomalaisuutta sitten, että ruvetaan miettimään, että no, et puhutaan vähän niin kun ehkä silleen niin kun alakanttiin asioista. No on se varmaa. Kyllä se on, koska kyllähän täällä tavallaan et saa näyttää menestystä tai ei puhuta rahasta ylipäätään tai siitä, että miten on ansioitunut, niin ehkä varmaan siis se on osa syy, mutta en mä tiedä, sit mä oon aika semmoinen jalat maassa -tyyppi kuitenkin, että sit musta on vähän niin kuin noloi, jos joku kehuu. No mä haluan siis nyt ihan katsojillekin tiedoksi, niin me ei niin kuin Nooran kanssa oikeastaan tunneta entuudestaan ja se tekee tästä tosi kiehtovaa, että nyt pääsee tutustumaan ja mua kiinnostaa niin kuin ennen kaikkea niin kuin yrittäjyydessä ja yrittäjähenkisyydessä se, että mistä se niin kuin lähtee, mistä se kumpuaa ja mä uskon siihen, että se niin kuin vaikutuspiiri, missä kasvaa ja kehittyy, niin sillä on varmasti jotain tekemistä sen kanssa, mutta sä oot jalat maassa oleva tyyppi ja enkä ihmettele yhtään. Se ei ole aina ehkä ollut ihan niin, että sä olisit elänyt sellaisen vaurauden tai menestyksen keskellä. Millaisessa ympäristössä sä vartuit? No tosi köyhässä. Tosi vaatimattomassa ja tosi sillain. En nyt mitenkään alkeellisissa, mutta siis tosi köyhässä. Köyhässä lapsuudessa sillain, että on ollut äidin kanssa siis, joka on ollut yksinhuoltaja. Ja isä oli alkoholisti ja sitten siis aika sellaista vaatimatonta ja sillain niin kuin pienissä oloissa. Äiti on ollut kuitenkin siis 18, kun se on mut saanut ja silloin on ollut opiskelut kesken ja sitten on ollut töissä ja opiskellut samaan aikaan, niin ei siis ikinä syöty kahdestaan iltaisin kotona, kun ei hänellä ollut rahaa ostaa ruokaa, että mä sain yleensä, siis mä söin yksin. Mutta en mä tiedä, se jotenkin oli sit kauhean tavallista, siihenkin tottuu. Niin. Mutta ei me siis koskaan käyty missään ravintoloissa, ei ole käyty ulkomailla. Jos mä oon halunnut jotain saada, niin on joutunut odottaa tosi pitkään tai pyytää lahjaksi.
Ja sitten silloin, kun oli lapsilisäpäivä, niin sitten aina ehkä käytiin jostain joku semmoinen pieni lelu. Mutta sitten jos jossain vaiheessa varastettiin pyörä, niin en mä uutta pyörää saanut kovin nopeasti. Niin vähän sellainen, että nyt siis oikeasti aikuisena ja myöhemmin sen ymmärtää. Tai kyllä sen ehkä sitten silloin niin kuin teinivaiheessakin jotenkin ajatteli, kun kävi sitä sitten läpi, että mitä minkälainen lapsuus mulla on oikein ollut. Mutta jotenkin silloin sitten se niin kuin, ihminen on tosi sopeutuvainen. Kyllähän sä totut siihen ja tavallaan meilläkin on kuitenkin ollut onnellinen niin. Perhe ja meillä on ollut läheiset välit ja sillä lailla niin kuin olen tuntenut oloni rakastetuksi, että ei ole siitä kiinni, mutta kyllä. Ei vaan niin kuin siis ollut. Niin, ja toi on itse asiassa aika tärkeätäkin se, että se tietyllä tavalla varsinkin lapselle, niin se, että kokee tulevansa rakastetuksi ja se, että niissä puitteissa kuitenkin niin kuin eletään tehdään, niin sehän määrittää tietyllä tavalla myös sen niin kuin todellisuuden. Ja, ja silloin se, jos katsoo nyt esimerkiksi vertaa sinne, niin kyllä semmoinen niin kuin vähempi voi olla todella paljon enemmänkin silloin. Että varmaan se sellainen ehkä voisi kuvitella, että sun perspektiivi maailmaa ja elämää kohtaa ja arvostus ja se, että ei pidä asioita itsestäänselvänä, niin totta kai kuulostaisi, että kumpuaa jostain tuolta. Niin kumpuaa, mutta mikä onkin jännä, että sitten tavallaan kun nyt 3 lasta itsellä ja silloin kun on päättänyt kun äidiksi on tullut, että mä en halua sit kuitenkaan samanlaista lapsuutta, että mä haluan, että he harrastaa jotain, mä en ole siis itse koskaan harrastanut mitään, niin että haluan, että ne harrastaa ja haluan tarjota niille matkaa ja kaikkiin, niin sitten tietysti välillä tuntuu, että miten ne on niin kiittämättömiä. Joo, sitten aina välillä just ne vanhimman tyttären kanssa täyttää nyt 9, niin on käyty sen kanssa keskustelua, kun se on sille, että sä ostat mulle sit uuden, jos mä rikon jotain tai ihan sama jotain tällaista, mutta siis sen äänensä on väliin sellainen. Sitten tiedät sä, että no niin, nyt istutaan alas, sit sä oot, äiti mä tiedän jo, mistä sä oot puhuu. Yeah. Että tiedät, että sä oot puhuu sun lapsuudesta, joo, mä osaan olla kiitollinen. Upea. Niin aina sit sitä väliin miettii, että ei niistä tule sit liian lellittyjä tai sellaisia, että ne saa kaiken ja tavallaan odottaakin, että se on niin jotenkin yrittää sit ehkä siinä tasapainoilla. Että ne on niinku todella ääripäät nyt tällä hetkellä, että jos miettii omaa lapsuutta ja lasten lapsuutta, niin siinä on niinku valtava ero. Niin sitten se, että yrität tasapainolla siinä, niin itse asiassa on aika vaikeaa. No voin kuvitella, ja toi periaatteessa se itsenäistyminen kuulostaa, että se on ollut niinku aika pakotettukin niinku lähteä käyntiin aika nuoresta iästä. Niin koit se, että jotenkin, että sä olit niinku ikäistäsi vanhempi tai mitä sä koit? No joo. Joo, koen. Ja itse asiassa ehkä siihen vaikuttaa se, että mä oon ollut sitten 13, kun mulla on pikkuveli syntynyt. Ja mä oon aika paljon hoitanut sitä. Ja sitten jotenkin sitä kautta ehkä niinku semmoisia äidillisiäkin piirteitä tullut jo tosi aikaisessa vaiheessa. Ja sitten huomannut, että ehkä niinku ikäistään vähän vanhempi. Niin sitten on ollut jotenkin aina paljon vanhempia kavereita. Niin. Joo. Joo. Ja tuommoinen, niin sehän niin tietysti rakentaa ja nostaa semmoinen niin vastuuntunnon ja semmoisen ymmärryksen siitä, että nyt tämä on mun käsissä ja kukaan ei tule mulle näyttämään kädestä pitää niin opettamaan, niin ei ihan hirveä ohi mene kyllä nyt, jos miettii sun niin yrittäjäuraakin, niin ei. Sieltä tuommoisesta, että on tuossa jotain järkeä, että lähtökohdat saattaa olla niin erilaiset monilla, mutta se vaikutuspiiri on kyllä ehdottomasti niin kuin iso tekijä. On se. Ja totta kai onhan sen ihmisestäkin kiinni. Mä oon jotenkin aina ollut taas tosi kova touhuun ja tekee ja ottaa selvää. Ja kyllä minä pärjään ja rohkeasti vaan eteenpäin. Että ei haittaa, jos välillä vähän mokaa tai jotain sattuu, niin mitä sitten? Tässähän on vaan kyse elämästä. Niin. Siitä pitää nauttia ja pitää tehdä niitä asioita, mistä oikeasti tykkää. Niin mä luulen, että sillä asenteellakin on kyllä paljon merkitystä. Tässä on hyvä, tosi niin kuin totta kai otollinen paikka myös inspiroida ihmisiä, jotka ajattelee, että lähtökohdat ei ole sellaiset, että täältä voisi ponnistaa, mutta jotenkin, ja sitten mietitään, että no pitääkö olla tosi niin kuin hyvä koulussa tai hyvät paperit ja näin. Oliko sä tosi hyvä koulussa? No mä en ollut kyllä aluksi. Mä oon ollut aina tosi tunnollinen, joo, jos miettii jotain niin kuin alakoulua tai siis ala-astetta, niin on ollut tosi tunnollinen ja kiltti, mutta en mitenkään kauhean hyvä, että jos mä lukenut kokeisiin, niin en mä kyllä niistä 8 enempää saanut. Tämä on mikään luonnonlahjakkuus. Mutta sitten kun menin yläasteelle ja jotenkin sitä alkoi huomaa, että omat kaverit tai tuttavat niin lähti sitten vähän väärille poluille. Tuli ehkä sitten itsekin vähän siinä niin kuin mietittyä, että missä sitä ollaan ja kenen kavereita. Jotenkin joutuu vähän miettimään siinä, että mitä oikeasti haluaa. Ja sitten mä päätin, että vitsi, kyllä mä lukioon haluan mennä. Että mä en niin kuin halua olla ilman lukioa. Että se antaa mulle aikaa miettiä vielä, että mitä mä haluan tehdä isona. Mutta sitten jos mä haluan jokin hyvää lukioon, niin mun on pakko saada siis hyvät paperit. Ja mä ajattelin, että mulla oli siis Ressun
luki oli niinku eka vaihtoehto, että sinne mä haluan, ja sitten selvitin, että siellä pitää olla tosi hyvä keskiarvo, että nyt mä alan sitten tsemppaamaan hirveästi. Ja sitten yläasteella mä kävin kysyä kaikilta opettajilta, että mä haluan saada 10, että kerro mulle, mitä mun pitää tehdä. Sitten ihan kuin yrittäjä. Sitten ne kertoi kaikkia asioita. Kasvuyrittäjä. Niin. Joo, just näin, joo. No sitten ne kertoi kaikkia asioita, mulla oli siis tällainen muistivihko. Sitten mä kirjoitin siellä, että ruotsi ja sitten kaikki asiat, mitä se sanoi mulle. Ja sitten sit kun niitä kokeita tuli ja että piti olla aktiivinen tunnilla, sitten mä oikeasti siis tein niin. Sitten mä ajattelin, että jos ei ne anna mulle 10, niin mä näytän sen listan, että tämä on se, mitä sä oot sanonut. Ja näin mä oon kyllä mun mielestä tehnyt, että onko mä ansainnut vai en. Niin sitten niistä kaikista tavallaan kokeista, mistä mä sain 10 ja mistä mä olin kysynyt niitä neuvoja opettajilta, niin kyllä mä sitten niitä 10 aloin saamaan sieltä. Että jossain vaiheessa oli 9,4 keskiarvoja, kyllä mä sitten... Yes. Sain valita, mihin lukioon meni, mutta sitten tosiaan, kun tämä lääkärihaave tuli sitten siinä jossain vaiheessa, niin mä ajattelin, että mä haluan pitää rupea lukea. Siis no, pitkä matikka, pitkä fysiikka, pitkä kemia, tai siis latina vielä siihen päälle. Niin sitten päädyin Itäkeskuksen lukioon ja sieltä sitten oli moni muukin kaveri tuli siihen samaan, niin se oli niin kuin sitten. Tosi määrätietoista ja niin kuin huomaa, että okei, sitten sä näet, että se toimii se asia, että nyt mä toteutan niin kuin tätä näin ja nyt mä saan tuloksia, niin se onnistumisen tunne, niin oliko se jotain sellaista, joka niin kuin nosti sitten sitä ajatusta, että hetkin, että tässähän voi periaatteessa tehdä mitä vaan elämässä. No itse asiassa joo, ja kato, kun ei mullakaan koskaan ollut siis, niin 10 mä oon varmaan sanonut jostain liikunnasta siis ala-asteellakin, mutta en ikinä muulloin, että sitten kun oikeasti kun, niin kuin näki, että niin kuin tekemällä töitä sen asian eteen, että jos sä oikeasti jotain haluat, niin ei se ole niin kuin mahdotonta. Mä oon itse kokenut niin, että olkoon se mikä tahansa asia, että se tuntuu aluksille, että toi ei kiinnosta mua toi aihe, että me vaikka jonnekin Savo-Karjalan piirin, niin kuin sairaanhoitopiirin johonkin 100-vuotisjuhlaan niin kuin juontamaan ja sitten mä ajattelin, että mun pitää se niin kuin sisältö ja se historia jotenkin kaiken keskellä nyt opetella, niin mitä paremmin sä opettelet, mitä enemmän sä syvennyt sen, mitä enemmän töitä sä teet sen eteen, niin pikkuhiljaa siitä kaikesta voi muodostua intohimo, niin että rupesiko se niinku olemaan niinku yhtäkkiä se, että myös se uuden oppiminen ja koulussa pärjääminen ja se niinku sellainen maailma, niin yhtäkkiä, että rupesiko se kiinnostaa niin paljon, että siitä tuli jopa intohimo? No kyllä joo, silloin sit joo, kun se kiinnosti, mutta täytyy sanoa, että kyllä sitten niinku lukiossa niin ekan vuoden jälkeen niin sitten ei enää kiinnostanut. Että kyllä sekin sitten voi tavallaan lopahtaa, että sitten kun tulee jotain muuta mietittävää tai tekemistä ja uusia kavereita ja kaikkea, että kyllähän siis lopahtaa se innostuminenkin sitten ehkä siihen. Kun tietää, että jos sä haluut, niin sä voit tehdä sen, mutta ehkä nyt voi ottaa taas vähän isimmin. Ja sittenhän tässä kävi tavallaan sillain. Tuossa niin kuin lukion mennessä, niin olisi varmaan lukion tokalla tai jotain. Mä olin aika paljon väärentänyt äitin allekirjoituksia poissaoloihin. Hups, joo, alkoi vähän pojat kiinnostaa. On rikos vanhentunut jo, ei mitään hätää. Joo, niin rehtori otti mut siis puhutteluun ja sanoi, että sulla menee 4 vuoteen tämä lukio, että ei tästä tule mitään, että halusitko sä lääkäriksi vai sulla on, että sä et ole saanut kuin 2 pitkän matskun kurssia läpi ja jotain, mitä se nyt olikaan, että ei tästä tule niinku mitään. Että jos sä haluat jatkaa vielä pitkää matematiikkaa, niin sulla menee 4 vuoteen. Sitten mä ajattelin, että en mä täällä niin kauan ole, että kerro mulle, miten mä pääsen 3 vuodessa. Ja sitten sit käytiin läpi tavallaan se suunnitelma. Mun mielestä mulla oli 1,5 vuotta aikaa siihen, että sai tehtyä ne ja mä olin aika paljon jäljessä. Niin ei mitään. Sitten mä kävin siis iltalukioon myöden. Mä sanoin, että mä en ole täällä kuin 3 vuotta. Sitten siihenkin tuli sellainen, että mä tajusin, että nyt mä oon mokannut, ei voi mitään. Lääkärihomma meni siinä, koska mä en täällä 4 vuotta ole. Ja siihen se kaatui niin? No siihen se vähän kaatui jo. Kyllähän mä sitten tajusin, että olihan se niinku tosi vaikeaa, se matematiikka ja fysiikka ja kemia. Sitten jotenkin tuntuu, että en mä ehkä jaksakaan. Et mä en ole mikään lukiotyyppi. Mä enemmän niinku käytännön ja sellainen... semmoinen luovempi tyyppi, että sitten niinku tämmöinen niinku kirjan puurtaminen, että on pakko lukea, niin se ei ole sitten niinku minua. Se on hyvä, että kokeilit sitä ymmärtääksesi, että tämä ei ole mun juttu. Niin. Niin mitä sitten tapahtui? No sitten tapahtui niin, että sitten käytiin läpi sen rehtorin kanssa, että mitä mä voin tehdä ja miten mä saan. Ja sitten kyllä kävin niinku iltaa myöden sitä koulua, että mä sain sen niinku pakettiin, että jos 6 kurssia normaalisti, tavallaan yhdessä jaksossa, niin mulla oli 10-11, mä tein niin kuin tuplat, että mä pääsin sitten sieltä pois. Mutta sitten silloin mulla on tullut se, että kyllä mä sitä niin kuin yrittäjäksi haluan ja jotain niin kuin kaupalliseen puoleen. Just. Joo. Okei. Ja se oli, syntyikö niin kuin nopeasti joku sellainen niin kuin selkeästi joku kuva, että mitä se olisi vai se oli vain jotain? Ei. Et jotenkin se, että olisi kiva päästä tekemään ja luomaan ja jotenkin niin kuin terveellisyyteen tai hyvinvointiin, mutta jotain kaupallista.
Ja sitten sit mä ajattelin, että musta tulee sitten liikunnanohjaaja, että siitä voi tehdä myös niinku tämmöisen yrittäjäammatin, mutta ei kyllä siinä sitten niinku hetki kesti, että tavallaan löysi sen oman jutun. No mistä se löytyi? Mistä se löytyi? Oma juttu. Se löytyi Singaporen lentokentältä sitten monta vuotta myöhemmin, mutta sitä ennen siis on ollut, tai tavallaan, mitäköhän se on ollut, 2004 varmaan, siis Dubain reissulla, niin näin siellä tällaisen mehupaarikonsepti, oli tosi kova treenaa siihen aikoihin, ja vedin tällaisia litkupalautusjuomia, jotka olisivat aivan hirveän makuisia, mutta kun oli vaan pakko katsoa, että niin kuin, joo, se on niin kuin tosi tärkeää saada proteiinit, niin siellä mä jotenkin jo mietin, että itse tämä on hyvä idea, että onpas niin kuin oikeasti hyvän makusta ja tämmöinen voisi tulla Suomeen, mutta sitten se jotenkin vähän jäi. Joo, se idea. Samaistun tosi vahvasti tuohon, koska mä en ole millään tavalla silleen poikkeava. Mun mielestä mä uskon, että suurin osa ihmistä on sellaisia, että ideoitahan lentelee tosi paljon. Ja se, että mäkin olen ollut jossain lentokentillä useamman vuoden ajan aina, kun törmää joku. Ja se oli vielä, mä muistan sen, että se oli tämmöinen, oliko se Joe and the Juice? Joo. Tällainen ketju. Niin mä tosi usein mietin ja sanoin just jollekin kollegalle tai kaverille tai tyttöystävälle, että vitsi, tämmöinen pitäisi olla Suomessa. Niin kuin sit mä niin kuin, totta kai tiedän susta ja on kuullut tätä tarinaa, niin mä ajattelin, että ihan samalla lailla varmaan aika moni, tuhansia ihmisiä on kävellyt niin kuin näistä niin kuin mehubaareista läpi asiakkaan, ajatellut, että vitsi, tämmöinen olisi makea. Tai ajatella, että hei, tästä aiheesta pitäisi tehdä joku leffa tai TV-sarja, tai hei, nyt tuli hyvä bisnesidea. Mutta sitten on ihan erikseen ne, jotka puhuu ja sitten on ne, jotka tekee. Nostaa perseen siitä tuolesta, alkaa oikeasti niin kun tekee niitä asioiden eteen jotain. Niin mikä ajoi sut siihen, että sä rupesit ihan oikeasti toimimaan sen asian, sen idean eteen? Niin, kyllä mä tunnistan tuon kyllä kans aika hyvin ja paljon on kuullutkin monilta, että oikeasti että on paljon mielessä, mutta että miten lähtee tekemään. Mutta se oli kyllä oikeasti sit aika konkreettinen hetki siellä Singaporen lentokentällä, kun tässä on sit kuitenkin mennyt monta vuotta välistä, varmaan siis niin kuin viisi vuotta ollut tässä välissä, kun mä oon nähnyt sen siellä Dubaissa. Ja silloin tein jo siis kotona näitä. Mutta se jotenkin sitten kuitenkin unohtui, että tällaisen voisi perustaa. Sitten kun siellä Singaporen lentokentällä, ja kun mä olin sitten siinä vaiheessa Haaga-Helian ammattikorkeakoulussa tämmöisellä yrittäjäpolulla, siis se oli niin kuin radenomilinja, mutta siellä oli tämmöinen yrittäjäpolku, ja tiesi, että joku yrittäjä musta tulee, mutta et mikä, niin se on vielä niin kuin hukassa. Mutta sitten siellä Singaporen lentokentällä, niin sitten olin silloin just miehen kanssa siellä. Mä sanoin, että tiedätkö sä, että tässä se on. Että tämä on se sama, että muistaaksä, että mä oon puhunut sulle, että tämä on se. Ja tämä ei muuten vieläkään ole Suomessa, että tämä on se mun juttu. Sitten se oli silleen, että no okei, että selvä. Sitten mä sanoin, että mulla on vuosi aikaa. Että kun mä haluan suorittaa koulun loppuun, että jos mä niin kuin en suorita sitä, niin sitten se jää. Yeah. Mä haluan suorittaa sen koulun loppuun, että vuosi aikaa, ja sitten tässä on niin kuin vuosi aikaa tehdä liiketoimintasuunnitelmaa ja miettiä, että paljon tarvii rahaa ja niin kuin koko se paketti. Mutta oli hyvä, että sulla oli just nimenomaan sieltä Haaga-Heliasta kuitenkin se ymmärrys taas kerran, niin kuin, että sä oot ajautunut sen niin kuin tavoitteessa sen intohimon myötä niin kuin kuitenkin jo aloittamaan ja opiskelemaan sitä asiaa, että sä ymmärrät myös vähän niitä rakenteita, että mistä se koostuu, ja nyt puuttuu vain idea. Ja silloin eihän ne niinku tavallaan matematiikalla tuollaiset tule, vaan silloin pitää varmaan seurasi ilmeisesti ihan täysin intuitiota. Et se oli vain joku niin semmoinen tosi vahva. Se oli joku joo. Ja sitten itse asiassa tässä, mikä oli ollut, niin varmaan pari vuotta sitten tätä ennen, niin olin päättänyt, että joku ravintola-alaan liittyvä, että joko kahvila tai sitten ihan ravintola. Mä haaveilin tämmöisestä susiravintolasta ja sitten ollut yökerhoa ja ruokaravintolaa, vaikka kaikki on käynyt mielessä. Mutta ei ole sitten, ne on ollut vain just näitä ideoita ja tavallaan semmoisia aiheita. Mutta mä siis tein silloin parhaimmillaan, mulla oli 5 työpaikkaa plus sitten tämä koulu. Mä oikeasti siis säästin rahaa, kun mä tiesin, että johonkin mä tarviin sitä. Niin mä olin sitten säästänyt. Sitkin se oli helppoa, kun mä tiesin, että no, mulla on nyt tämän verran säästössä, mulla on vielä vuosi aikaa tehdä, että meihin tekee näin ja näin paljon rahaa. Niin että paljon se sitten tavallaan, tai mihin se sitten riittää ja mistä loput rahat. Mutta kyllä se niin kuin, mä olin tehnyt sitä, olin valmistautunut tähän näin, että näin niin kuin käy. Oliko ihan selkeä, että niin kuin stepit tehty siitä, että miten tämä etenee kohti menestystä? Että oliko se niin kuin, että nyt on se idea, vuosi on aikaa tehdä liiketoimintasuunnitelmat, paljon pitää saada rahaa. Mistä sä lähdet sitä rahaa hakemaan? Nyt jos miettii tuolla katsoja, kuuntelijat, että joo, mullakin on tuo idea ja nyt mä haluan tehdä niin kuin Noora ja eikö Petteri ollut sanonut? Että mekin voitaisiin tehdä, tai mä haluaisin tehdä niin kuin Noora, että nyt mä rupean toimimaan. Niin mistä sä lähdet, niin kuin, pitääkö olla ihan järjetön verkosto tai jotenkin, mihin sä lähdet soittamaan? No ei pidä olla kyllä verkostoa ja itse asiassa täytyy sanoa, että nykypäivänä on siis tosi helppo mun mielestä saada apua ja tavallaan niin kuin ottaa yhteyttä, että jos
miettii nyt 11 vuotta taaksepäin, niin ei silloin oikeasti ollut. Että oli jotain tämmöisiä neuvontapalveluita, missä mäkin olen käynyt ja sitä budjettia niin kuin on käyty läpi jossain, mä en edes muista enää missä virastossa, mutta jossain kuitenkin, niin se apu, mitä sieltä sai, niin se, no, olisi nyt ehkä jotain hyötyä, mutta ei juurikaan. Mutta et nykyään sitten, kun tästä yrittäjyydestä kuitenkin puhutaan paljon enemmän, sit siihen oikeasti kannustetaan, on rahaa saatavilla paremmin, just niin kuin pankit puhuu siitä ja oikeasti kannustetaan siihen, niin kyllä musta niin kuin tällä hetkellä niin on tosi helppo saada apua. Et pitää vaan miettiä, että mikä se on se oma juttu, ehkä niin kuin vähän sparrailla tuttavien tai ystävien kanssa siitä liikeideasta, ellei se ole joku megasalaisuus, mutta vähän tavallaan, että saa jotain sparriseinää, että mitä pitää ottaa huomioon, että tavallaan se idea kirkastuu, koska siitä se on kiinni. Sitten kun sulla on oikeasti se idea, että jos sulla on vaan joku aihio, niin sitten se voi olla vaikea tarttua siihen, mutta jos sä tiedät tasan tarkkaan, mitä sä haluat tehdä, niin sitten se on helppo. Et vaikka sä menet pankkiinkin jo neuvottelee rahoitusta, niin se, että jos sulla on oikeasti konkreettinen idea, niin sitten se on helppo lähteä tekemään budjettia siihen, liiketoimintasuunnitelmaa. Eikä se liiketoimintasuunnitelmankaan tarvitse olla mikään massiivinen, vaan siis sellainen, että kelle myydään, missä myydään, kanavat, asiakasryhmät, tiedätkö, niin kuin perusjutut. Kyllä. Ja just tämä niin oikein telkkarissa tietysti hyvin tiedät niin kuin, sellaisia ohjelmia, niin kuin, että mä rakastan näitä kaikkia Dragon ja Leijonaluolia ja sellaisia, että siihen tulee aina just tämä, että no okei, jos mä laitan tähän rahaa, niin mihin sä sen käytät ja miksi ja miten mä saan sen takaisin niin tyyppisiin, niin totta kai, että eihän se sen vaikeampaa tavallaan sitten ole. Mutta mistä sä lähit ekaksi? Mistä mä lähdin? No mulla oli sitten, joo, mä kävin niinku näitä läpi, no joo, siis laitoin kaikki omat säästöt siihen, neuvottelin pankin kanssa, otettiin Finveralta takaus sit siihen lainaan. Sitten lähdettiin ihan siis, kun mä tiesin, että mä tarvin fyysisen paikan, että siis niinku kauppakeskuksia läpi. Ja mulla oli muutamia niin kuin mielessä, mutta sitten mä olin siis itse siihen aikaan vielä sitten suomalaisessa kirjakaupassa Jumbostöissä, niin se Jumbo oli niin kuin tosi tuttu mulle. Noniin. Niin sitten mä halusin sinne. Just. Kävin siis muutamia eri kauppakeskuksia, mutta tosi, tiesin, että se on. Tosi hyvä toi, että koska se, että se ympäristö, ihan sama kuin joku vaikka ajattelee jotain niin kuin asuntosijoittamista tai sijoittamista muutenkin, niin ainahan neuvotaan, että no sijoita sille alueelle, mikä sä tunnet ihan alkuun, niin kuin, että sä pääset kiinni, ettei sun tarvitse tavallaan niin kuin arvailla, että mitä tapahtuu, tai se ala, minkä sä ymmärrät ja tunnet. Niin, aika hauska toi, että sä olit töissä siellä Jumbossa, niin sit sä tunsit sen niin, paikan, just näin. Joo. Pystyt paremmin niin kuin hahmottaa sitä. Pystyt, ja sitten tässäkin, että mä olin siis on ollut paljon tietenkin kahviloissa ja ravintoloissa töissä, että sekin maailma oli tuttua, niin. Mutta että sitten jos lähtee ihan toiseen alaan, no, siis nyt vaan pakko vielä sanoa, että uusi yritys, minkä on sitten perustanut ystävän kanssa, ollaan perustettu isännöintitoimisto, niin voin sanoa, että vaikka mä tiedän jo, miten kaikki toimii yritysmaailmassa, mutta nyt kun täysin uusi ala, mistä mulla ei ole mitään kokemusta, niin on se edelleen, siis on se vaikeeta. Mä haluan oikeasti jauhaa lisää tuosta, niin kuin kuulostaa kiinnosti isännöintiala, mutta joo, mennään siihen siis, kohtaan, me ollaan vielä siellä, niin kuin kiinnostaa ne vaiheet tavallaan, että sä oot niin kuin pankista hakenut rahaa, sä oot tiennyt, että tarvitaan sitä, niin, mutta oliko, sitten menitte Leijonaluolaan? No joo, siis me oltiin oltu kyllä jo, kauankohan me ollaan oltu sitten, melkein 2 vuotta kuitenkin toiminnassa, 1,5 vuotta, niin sitten vasta mentiin sinne Leijonaluolaan. Mikä siinä niinku oli niinku se, oliko se niinku markkinointiajatus vai halusitteko te oikeasti, niinku, tarttitteko te vaan rahaa? Me tarttittiin rahaa, joo. Meillähän oli sitten ihan jäätävä kassakriisi sen ekan vuoden jälkeen, kun innokkaina laitettiin 4 pistettä, jotka ei sitten, yksi oli kannattava, mutta loput ei, niin tuli sitten siihen vähän tämmöisiä raha- ja maksuvaikeuksia, niin sitten kun oltiin otettu jo kaikki lainat, mitä oltiin saatu siis niin henkilökohtaisesti kuin yrityksellekin, niin sitten me mietittiin, että mitkä on vaihtoehdot, että konkurssi, mutta sen ei ole niin kuin vaihtoehto, mutta et siihen tämä ajautuu, jos emme rahaa saada, niin sitten me keksittiin tällainen enkelisijoittaja, että otetaan yhteyttä ja sitten otettiin Fibaniin yhteyttä silloin ja sitten siellä oli semmoinen yksi enkeli, ketä sitten kiinnostui tuosta meidän hommasta ja lähti sitten etsimään meille sijoittajia. Sitten me oltiin tehty sitä varmaan siis vuosi, että me oltiin tavattu eri sijoittajia, siis se oli todella pitkä niin kuin aika. Ja silloin sitten niinä aikoina niin meille sanottiin, että on tulossa tämmöinen niin kuin Leijonaluola ohjelma, että hakekaa siihen, että sieltä te sitten saatte niin kuin rahaa ja et niin kuin siihen kannattaisi osallistua ihan muutenkin. Mutta jos oli niinku tollainen, niinku, että olet laittanut käyntiin, se ei ihan lentänytkään ja oli kassakriisi ja kaikkea, niin miksi sä luulet, että ketkä siellä lähti
sijoittaa, oli Ari Lahti ja... Joo, no ne tuli sitten siitä Leijonan luolasta, joo. Riku Asikainen. Joo, ne tuli sieltä Leijonan luolasta, mutta sitten oli kolme enkelisijoittajaa, jotka tuli itse asiassa ennen niitä mukaan. Joo. Ja kun me oltiin saatu ne, meillä oli tavallaan rahoituskierros täynnä, niin mehän sitten soitettiin siis tänne Leijonan luolaan, että me ei tullakaan. Että me ollaan nyt rahat kasassa, että ei me tarvita, että ei me, niin kuin, ei me tulla sinne nolaamaan itteemme. No sitten ne oli sieltä tuotannossa silleen, että ette te enää voi perua, että se on ensi viikon ne kuvaukset. Että ette te voi enää, että tämä on niin kuin ihan laitettu jo tänne näin, että kyllä te tuutte, etteikö sä ymmärrä mikä voima telkkarilla on. Sitten mä ajattelin, no okei, no me tullaan sitten. Että me ei edes oikeasti ajateltu sitä markkinointipuolta siinä, tai sitä näkyvyyttä. Aika mielenkiintoinen. Mutta sitten sen jälkeen, totta kai kun se tuli ulos, niin sitähän me se ymmärrettiin, että niin kuin, että aika iso homma. Toi on mielenkiintoinen. Tiesitkö sä, Riku, tiesitkö sä, että tämän taustan? Hei! No niin, moikka, moi. Siellä yllättäen on Riku Asikainen. No niin, selvä. Moi. No niin. Tiesitkö sä, että... Moi, mä oon ollut kuulolla salasta. No niin, mä ajattelinkin, että sä oot nyt selkeästi kuullut meidän keskustelu. Suorana kyllä, Israelista kyllä. Sieltä näkyy hieman palmupuita siellä takana, että ei olla ihan tällaisessa talvisessa Suomessa. Mutta tiesitkö sä tällaisen taustan, että siellä oli jo ikään kuin sellainen tilanne, että ei me ehkä nyt sitten tarvitsetakaan tätä, kun he tulivat Leijonaluolaan? No joo. Ainahan ne kestää vähän pitkään noi sijoitusneuvottelut. Ja mä olin siis silleen vähän niin kuin kuullut, tai me oltiin kerrankaan ainakin tavattu ennen sitä niin kuin lähetystä, että mä silleen tiesin sen. Ja mä muistan sitten, kun Noora tuli ja käveli siihen, niin mä silloin vähän niin kuin kopautin Ari Lahteen. Mä sanoin, että hei, nämä on nyt ne tyypit, laitetaan tää rahaa nyt. Okay. Jotenkin silleen niin kuin, se musta näkyy vielä siinä showssakin, kun mä jotenkin kopautan sitä, ei laiteta tää. Niin kuin sitten, kun Noora tuli siihen. Mutta kyllä me se päätös oikeasti tehtiin ihan siinä, että ei se niin kuin, että se päätös tehtiin niin kuin, tai se pitikin tehdä silleen, että jos me olisi sanottu ei siinä, niin eihän kaikki niitä, joille sanotaan ei, niin eihän niitä näytetä siinä showssa. Niin. Että sen takia niin se piti sanoa ikään kuin kyllä myös siinä sijoitukselle ja näin. Just. Minun on pakko vaan sanoa, siis tämä oli niin hauska, että me oltiin tavattu siis Rikun kanssa just kerran aikaisemmin, ja siis mä en tykännyt hänestä yhtään. Musta oli niin ilkeä jotenkin, että se oli niin kauhean vaikeita kysymyksiä, että se pisti meitä ihan sen piinapenkkiin. Ja sitten kun meille oltiin suositeltu, että menkää siihen ohjelmaan, ja sitten mä näin, että Riku istuu siihen penkille, niin mä olin, että voi paskaa. Eikö se vähän kuulu tuohon hommaan, että sitten jos sä meet ton seulan läpi, että jos mä nyt lähden teidän kanssa tässä niin sanotusti kimppaan ja naimisiin ja lähdetään yhteistä elämää ja tarinaa yhteen, niin jos et sä musta selviä niin, ja luota muuhun, niin miten sä muista selviät? Niin, mutta ei siis, joo, meillä on ollut kyllä niin hyvä yhteistyö ja Riku oli vaan, siis se vaan halusi testata tavallaan, että minkälainen on, mutta siis hänhän on niin kuin maailman mukavin ja rennoin ja huumorintajuisin ihminen, että se oli vaan siis hauska se, että minkälaisen ensivaikutelman saa, kun sitten, että minkälainen on oikeasti, mutta se oli hauska. Mikä Riku oli sitten Noorassa, tuossa itse asiassa on aika paljon, kun on puhunut niin kuin, sijoittajien kanssa ja varsinkin, jos ajatellaan niin kuin startuppeja ja muita ja sitten tämmöistä niin kuin uuden ajan niin kuin meininkiä, niin puhutaan tosi paljon siitä, että se meneekin tällaisiin perinteisiin asioihin, että sijoitetaankin ehkä vähän enemmän kuitenkin niihin ihmisiin tai ihmiseen kuin siihen itse asiaan. Niin, miten tässä tapauksessa, oliko Noorassa jotain erityistä? No tietysti kaikissa sijoituksissa toivoisi, että on niin kuin nimenomaan niissä ihmisissä. Ihmisten bisnestähän tämä on ihan viimeisen päälle ja ilman muuta niin kuin Noorassa. Niin mä just tuossa, kun kuuntelin alkua, niin mietin just niitä, mitkä mun mielestä niin kuin nousee. Niin kyllä se ihan kaikkein ensimmäiseksi semmoinen intohimo niin kuin tuotteeseen oli se, minkä mä muistan niin vegana. Mä ajattelin, että no, mä en niin kuin tiedä tästä smoothie-bisneksestä niin kuin yhtään mitään. Mä en oikeastaan aina ole ihan alkuun, mä en tykännyt siitä ekasta smoothista, mikä mulle annettiin. Vaikka mä oon sen jälkeen, kun on sitä mieltä, että se on niin kuin Jungle Juice Barin niin kuin iso juttu, on se, että ne tuotteet on ihan älyttömän hyviä. Ja se intohimo, niin kuin millä noin kuin Noora selitti mulle niin kuin sitä, että miten he öisin niin kuin kokeilee näitä ja kuinka tärkeää on, että onko se 35 grammaa vai 40 grammaa ja missä järjestyksessä ja kuinka kauan. Ja niin kuin se prosessi on niin kuin semmoinen pohtiminen ja se ei niin kuin tule millään. Se, jos ei ole sitä intohimoa siihen niin kuin omaan niin kuin tekemiseen, niin sit on niin kuin hirveän hankala tulla tosi hyväksi. Että se on niinku, ei niinku onnistu. Ja se oli niinku se, mikä musta Noorassa niinku ihan ensimmäiseksi tuli.
Ja sitten toiseksi minun pitää sanoa, ja tämä nyt ei millään tavalla ole Noorasta pois, mutta että mulle niin kuin se on se perhe, että Noorahan on niin kuin tämän koko klaanin niin tämmöinen leijona emo. Ja sitten se on semmoinen, se on, missä niin kuin Noora on tosi taitava. Ja sitten tietysti se niin kuin perhe on myös niin kuin Noora ja Petteri. Että mulle se oli aina niin kuin Noora ja Petsku. Olihan se niin kuin ihan, siis kyllä mä oon niin kuin ihan niin kuin inhimillisestä näkökulmasta, niin se oli tosi niin kuin hienoa olla mukana siinä ja nähdä, että ne oli tosi pulassa tietysti siinä alussa. Ja mä uskon, että me pystyttiin ihan oikeasti auttaa muutenkin kuin rahallisesti siinä, että me päästiin niin kuin liikkeelle. Mutta se, että niin kuin samaan aikaan, niin kun me sijoitettiin, niin niitä paikkoja oli 2 tai 3, niin kuin se yksi oli vähän niin kuin horjuvin jaloin. Ja sitten kun oltiin päästy siitä vaan niin joitakin vuosia, 4 vuotta eteenpäin, niin meitä oli sitten 25 vai 26 paikkaa. Ja teillä oli 3 lasta. Ja silloin kun mä sijoitin, oli 0 lasta. Niin siinä välissä niin kuin tehtiin 3 lasta ja perustettiin niin kuin, ja käytiin ja vielä siinä käytiin Espanjassa perustamassa Espanjaan nämä juttu ja tultiin vielä takaisin. Niin kyllähän siinä oli siis sellaista, jos mulla olisi etukäteen joku sanonut, että näillä on sitten seuraavan 3 vuoden aikana hankkiin lapsia niin kuin puolinperävaunulliseen ja sitten sen lisäksi niin perustaa näitä paikkoja, niin eihän siitä niin kuin, eihän uskonut kukaan. Olisi jäänyt tökkäämättä Arilahteen. No olisi jäänyt kyllä. Että joskus on parempi, että ei tiedä. Joo, kyllä mä muistan, kun mä kerrottiin, että 3. lapsi on tulossa, niin mä olin silleen, että ootteko te tosissa? Uskomaton. Joo, siinä oli aika kiire jo. Oli. Ai vitsi. No sitten tietysti nyt voidaan sanoa, että aikamoista niin kuin ilotulitusta on ollut ja ylittykö niin kuin tämä niin kuin menestysodotukset, Riku? Joo, siis ilman muuta. Siis niin kuin, onhan tämä tosi positiivinen juttu ollut niin kuin kaikille ja jotenkin siitä on tullut vielä, niin kuin mä sanoin, siitä on tullut nimenomaan semmoinen klaanimainen tunnelma siinä, että se on tosi hienoa nähdä sitä, miten Noora on vetänyt nuoria työntekijöitä. Ja kuinka intohimoisesti ne nuoret työntekijät tulee niin kuin ensimmäiseen työpaikkaan, se kuinka ylpeitä ne on siitä työpaikasta, brändistä, tuotteista, kaikesta tästä. Ja se on musta niin kuin yksi niin kuin hienoimpia niin kuin onnistumisia tuossa. Että ei Suomessa montaa työnantajaa, jotka palkkaa niin kuin satoja nuoria työntekijöitä joka vuosi. Ja sitten ne on kuitenkin vielä niin kuin kivassa duunissa, että ne niin kuin arvostaa sitä. Kun niitä kysytään, että tykkäätkö, niin ne tykkää siitä. Ja se on niin kuin, että kyllä noi on todella niin kuin hienoja juttuja. Vaikka tämä on aika kaukana siitä ehkä semmoista teknologiasijoittamista, mitä mä ehkä tavallisesti teen, niin onhan tämä hieno kasvutarina. Et niin kuin mä sanoin, niin ihan se vaan niin kuin, että meidän aikana niin se 10-kertaistui ja tietysti tulos niin kuin negatiivisesta niin kuin tosi voitolliseksi ja kaikki. Että kyllähän se oli niin kuin sijoituksenakin ihan loistava. Että kyllähän se oli niin kuin kaikki oli hienosti. Ja sä ajattelee, niin kuin kun sanoit, että totta kai ihan erilaista kuin tämmöinen teknologiasijoittaminen niin kuin normaalisti, niin voisiko ajatella, kun mietitään tämmöisiä, niin kuin, että sä saat uutta perspektiiviä asioihin, että tästä tarinasta ja tästä perheestä ja Noorasta mahdollisesti myös niin kuin on oppinut jotain, mitä voi hyödyntää sitten muualla? Joo, siis jokainen keissi on tietysti sellainen, josta aina oppii niin kuin uusia asioita ja kukaanhan ei ole valmis niin kuin kaikessa, että vaikka niin kuin miten ajattelisi, että ne on ennenkin tehnyt, niin aina siinä on just niin kuin nyt Noorakin kertoo siitä isännöintijutusta, niin aina ne uudet bisnekset on uusia bisneksiä, että niissä on aina niin kuin omatkin juttunsa. Mutta kyllä mä silti sanoisin, niin kuin, kun tämä on tämmöinen, ehkä tämmöinen yrittäjyysohjelma, niin ne asiat, niin kuin, mitkä on aina tärkeitä, niin ja ne osuu mun mielestä tosi hyvin niin kuin JJP:ssä, niin se, että sulla on tuote, sä huolehdit ihmisistä, ja sitten sulla on niin kuin myynti tai se talous niin kuin kohdallaan, niistä sun pitäisi aina puhua. Et kun sä yrittäjänä mietit, niin noi on aina keskeisiä kysymyksiä. Mikä sun tuote on? Miten sä sen ajattelit myydä? Miten se myynti kehittyy? Ja mitä sun ihmiset viihtyy sun luona? Että sinänsä yksinkertaisia kysymyksiä, mutta että tietysti sitten nämä ratkaisut on aina sitten yrityskohtaisia ja vähän monimutkaisia. Millaisen? Tosi hienoa on ollut Noora niin kuin semmoista kasvuukin myös yrittäjänä niin kuin seurata ja onhan se ihan erilaista niin kuin se Noorankin duuni niin kuin siinä, kun hän oli itse tiskissä ja ties kaikki ja oli pari veksi, niin joku sairastui, niin meni sinne tuuraamaan ja sitten
lopussa, niin kun oli monessa maassa ja oli maajohtajia ja sitten raportoit jotain exceleitä siellä, niin muuttuhan se aika tavalla se, niin kuin se juttukin siinä. Mutta hyvin niin kuin pysy hallussa. Että. Ja se on ehkä vielä viimeinen, mä sanon vielä tämän, nyt en halua tämän enempää tästä vielä, mutta sen sanon vielä hieno puoli minusta Noorassa, että vaikka nyt muakin alkuun epäili, ja musta tuntuu, että vähän muitakin epäili välillä uusia ihmisiä, tuli ikään kuin siinä alussa mietitty, että meidän on pakko saada nyt taloushallintoon joku, joka rupeaa hoitaa tätä. Ja Noora sanoi, että ei, kun mä oon mieluummin itse maksaa, kun kassa on tiukka, niin mä haluan tietää, paljon meillä on rahaa. Sanoin, mutta kato, että sä voi yksin aina kaikkea. Niin sitten kun me päästiin, ikään kuin avattiin se, saatiin se sellainen, että hei, hankitaan hyviä tyyppejä duuniin, hoitaa näitä hommia, niin nyt musta tuntuu, että niin kuin, no sano mitä mieltä sä oot Noora, mutta musta tuntuu, että se on niin kuin muuttunut se sun ajattelu siinä, että itse asiassa itse ei tarvitse tehdä ihan kaikkea ja itse asiassa muutkin voi, niin kuin, että sä keräät vaan sen huipputiimin myös sinne johtoon, niin sitten itse asiassa tulokset voi olla tosi hyviä. Ja silti sä voit omistaa sen tuotteen ja sen brändin niin kuin sydämen yhdellä tavalla. Ihan just joo noin. Kato, kyllähän alku oli sellainen, että minä itse, että me tehdään kaikkia, me säästetään ja tehdään vaan kato pidempiä päiviä, ei tarvitse maksaa kellekään. Että joo, hoidetaan. Mutta sitten tosiaan, kun on käynyt näin, että on palkattu joku oikeasti hyvä tyyppi siihen ja se antaa paljon enemmän kuin mitä me on osattu tehdä, niin sitten mä joskus sanoinkin, että miksi emme tehty tätä aikaisemmin. Niin. Olisi voinut käyttää ajan paljon hyödyllisemmin johonkin, mitä oikeasti itse osaa tehdä. Niin kyllä se on niin kuin vinkkinä kanssa siis muille yrittäjille tai niin yrittäjiksi haluaville, että kyllä hyvä tiimi, että kyllä niitä palveluita ja osaamista kannattaa ostaa ulkopuolelta, ei kaikkea tarvitse tehdä itse. Mutta se oli hauska tuossa, kun mentiin sinne niin kuin varhaisnuoruuteen ja tuonne kouluaikoihin, niin osoitti jo ihan selkeästi Noora silloin sitä, että menee ja kysyy, että näytä mitä mun pitää tehdä, jotta tämä onnistuu ja sitten delegoida asioita, niin siitähän tässä on kyse loppujen lopuksi. Yhteisöllistä yhdessä tekemistä ja jokaisella on omat vahvuusalueet. Kyllä. Missäs näkisit, Riku, jos heitetään tällaista, meillä on tämmöinen kristallipallo nyt tässä, tämmöinen ledilattia, niin kuvitellaan, että se on selkeästi lahjakas yrittäjänä. En tiedä millainen sijoittajana, mutta varmasti oppii tuossa kovien rinnalla ja tässä matkan varrella koko ajan, mutta missä sä, millaisen tulevaisuuden sä näet Nooralla? No siis toi Nooran, niin kuin mä sanoin, että musta tuntui siinä Jungle Juice Barin alussakin, että se lähti siitä intohimosta ja mä luulen, että se on se, mikä ratkaisevasti niin kuin Nooralla niin kuin on se, että mihin hän sitten kiinnostuu niin kuin seuraavaksi, niin siitä se menestys tulee, että ei se sen ihmeellisempää ole, mutta ei sitä ei myöskään voi niin kuin väkisin sytyttää, että mä tiedän, että Noorankin, niin se ei se niin kuin itsestään tule, että se sitten syttyy se intohimo ja sitten se niin kuin lähtee kasvamaan, jos se on niin käydäkseen. Mä luulen, että sitä sä varmaan nyt etit ja mietit, että mitä sä haluaisit tehdä, mutta mä en mulle niin kuin mitään epäilyä siihen, että sitten sulla se syttyy se intohimo, niin sitten juuri niillä samoilla taidoilla, mitä sun viimeksikin oli, että tekemällä kovasti töitä ja sitten niin kuin painamalla ikään kuin olemaan se rohkee oma itsesi, mikä sä oot ja sellainen, eihän sitten, there is no stopping. Ja silloin kun se seuraava intohimo syttyy, niin onko jo huolehdittu, että ensimmäinen soitto on Rikulla? On. Kyllä mä oon jo. Se on soittanut jo. Mä oon, okay. Kyllä mä oon kertonut jo Isänetin bisneksi. No niin. On käyty keskustelut jo. Loistavaa. Joo. Kiitos valtavan paljon, Riku, kun olit tässä. Tää on hauska päästä vähän yllättämään. Olipa kiva nähdä. Joo, no oli hauska ja terveisiä. Joo, terveisiä sinne samoin. Israeliin. Moi. Hyvä. Moi. No niin, moi. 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 Sellaisia hauska ajatuksia. Teillä on ilmeisen niin kuin hyvä ja tiivis suhde ihan on sieltä luolasta lähtien. On, joo, ja siis tämä on oikeasti jännä. Siis en mä tiedä, mulla on ehkä siis sellainen, että mä kanssa niin kuin helposti reagoin ihmisten tavallaan semmoiseen tunnetilaan ja niin kuin kysymyksiin ja näin. Et silloin tosiaan, kun me ollaan ekaa kertaa nähty, niin mä oon, että voi vitsi, että olipas ilkeä just näin. Ne. Ja sitten mulla on käynyt monen kanssa, siis ihan mun parhaimmat ystävätkin, että se on lähtenyt jostain sellaisesta, mä katsoin, että vitsi, mikä tyyppi. Että se ei ole ollut sellainen, että jes, suhun mä haluan tutustua, vaan se on yleensä siis joku sellainen. En mä tiedä, onko se jotenkin tietyllä tapaa ehkä joku samankaltaisuus tai joku semmoinen, että mäkin sanon aika suoraa asioita. Että sitten ärsyttää, että kun toiset sanoo mulle liian suoraa, niin ehkä joku sellainen, koska Rikukin on kyllä niin kuin tosi suora.
vaikka eihän niin mitenkään ilkeä ole, mutta et suoraan, että voi olla, että se on sitten jotenkin mennyt tunteisiin. Mutta sitten siitä on lähtenyt, niin, tota, niin on, joo, meillä on kyllä ihan tosi, tosi kivat välit ollut aina. Nyt tuntematta, mutta koska toi toimii niin upeasti, toi ei ole mitenkään sanottuna selvää heti, niin kuin, että perhe ja yrittäjyys ja työt jotenkin kulkisi niin hyvässä symbioosissa, mutta niin kuin nyt voisin arvata ja päätellä tällä tavalla näistä puheista, että teillä on niin kuin Petterin kanssa tosi tai petsku, niin kuin se sanottiin, niin jotenkin aika hyvä tämmöinen jing ja jang meininki, että ilmeisesti siellä annetaan myös tilaa. Annetaan. Joo, annetaan. On meilläkin, siis me annetaan paljon yhteen. Ei enää niin paljon kuin aikaisemmin, varsinkin alussa, niin siis hirveät valtataistelu, kuka päättää ja mitä päättää ja näin. Mutta joo, kyllä se on. Kyllä siellä niin kuin pitää mun mielestä jokaisella ihmisellä olla tilaa, mutta sitten myös se, että saada riittävästi tukea, toteuttaa ja tehdä. Niin tota, kyllä. Että ei ole silleen tavallaan mikään niin kuin itseisarvo, että jatkaisitte niin kuin tavallaan tuommoisena Sunny and Share-tiiminä, vaan tota... Onko nyt tämä uusi aluevaltaus, niin... No hänkin on siinä vähän mukana. No niin, no, joo. Joo, joo. Loistavaa. Mutta toikin on tosi innostavaa ja jotenkin avaa varmasti myös tuolla niin kuin yleisölle ajatuksia siitä, että nuo asiat voi yhdistää. Niin, kyllä ne voi. Voi. Joo. Ja se on vaan siis aikataulutusta ja kalenteria ja kaikkea. Et jotenkin se, että miten niin kuin kaiken pystyy yhdistämään, niin kyllä se siis, se on hyvin mahdollista. No nyt mennään nyt hieman siihen, että nyt me ollaan päästy jo siihen pisteeseen, että me tiedetään, että on jo maajohtajia ja on tulkoon 60 paikkaa ja ollaan jo tota, rajojenkin yli levittäydytty. Homma niin kuin toimii, että nyt uskaltaa jo lähteä tietyllä tavalla niin kuin tekemään seuraavia steppejä eteenpäin. Niin onko se sellainen, että voisit se kuvitella, no nyt mä tiedänkin jo, että sä jatkat jo kohti seuraavaa, mutta se yrittäjyys, niin se ei ilmeisesti ole kuitenkaan, vaikka on tosi vaatimattomat lähtökohdat ja se, että kun tulee äitiyspäiväraha tai muuta, niin silloin voidaan nostaa joku lelu tai muuta, tai jos pyörä menee rikki, siellä uutta. Mutta se, siis ilmeisesti ei ole niin, että joku numero, että nyt meillä on sen verran niin kuin rahaa, tällä me pärjätään, niin nyt mun ei enää tarvitse tehdä töitä, vaan ilmeisesti se on asia, josta et luovu koskaan. En luovu. En. Kyllä mä koen, että se on elämäntapa. Vähän siis sama kuin just, että jos toiset on kovia liikkumaan, niin kuin mullekaan se on tosi tärkeää. Se pitää olla niin kuin elämäntapa, niin sitten se on pysyvää. Että sitten se, että, joo, että jos sulla on niin kuin intohimo vaan johonkin yhteen juttuun, tai sä teet jotain pelkästään rahan takia tai jonkun kisan takia tai jotenkin näin, niin on niin kuin niitäkin. Mutta kyllä mä koen, että ihan niin kuin yhtä lailla kuin hyvinvointi ja tota urheilu, niin myös yrittäjyys, niin se on kyllä, se on minussa. Niin. Näin se on, että se on, ja kaikki nyt tavallaan, jos purkaa nyt tuolta koko ajan ja rupeaa miettimään, niin nämä on kaikki asioita, jotka vaikuttaa kaikkeen. Niin kuin ihan, niinhän se vaan menee elämässä. Pitää niin kuin myös tarttua hetkiin ja seurata sitä polkua, mihin se ajautuu ja välillä tulla takaspäin. Mutta että näissä on kaikki, niin kuin, kaikessa on niin kuin järkeä nyt, että on tavallaan itsenäistynyt hyvin varhaisessa vaiheessa ja oppinut kantaa vastuuta ja syntynyt perspektiiviä ja arvoa sille, että saa jotain aikaan, edes ylipäätänsä töitä aikaan, niin onko se sellainen juttu, mikä sitten ajaa tuossa, kun Rikukin hienosti puhui siitä ja mä mainitsin tuossa alussa, että sä niin kun aika tietoisesti tuntuu, että sä niin kun haluat työllistää nuoria ja niin kun valistaa ja kertoa sen tarinaa, niin kuinka, millainen merkitys sillä on ja miksi? No sillä on iso merkitys. Ja jotenkin mä koen sen niin, että silloin just nuorempana, kun olisi halunnut tehdä niin kuin töitä, että saat omaa rahaa, niin oli tosi vaikea päästä mihinkään töihin. Ja sitten just tuolloin, kun ollaan perustettu 11 vuotta sitten firmaa, niin siis tosi paljon puhuttiin nuorten syrjäytymisestä, nuorten niin kuin siitä, että ne ei työllisty. Ja, tota, ja niin kuin jotenkin sillä lailla, että niistä ei nyt tarpeeksi huolehdita, niin mä ajattelin, että me voidaan olla sit siinä niin kuin suunnan näyttäjä ja oikeasti palkata niitä alle 18-vuotiaita ja päästä kiinni työelämään. Että jos ei sulla ole harrastusta tai sä et ole hyvä koulussa, niin sä helposti sit niin kuin irtaannut ja syrjäydyt. Niin työ voi olla sit niin kuin mahdollisuus taas päästä kiinni elämään. Ja itse asiassa niitäkin meillä on ollut siis tosi paljon työntekijöitä, jotka on jälkeenpäin kertonut omia tarinoita. Se on ihan huikeita. Että ne on saanut niin hirveästi itseluottamusta ja työitsetunto on noussut ja uusia kavereita ja tota, että on muuttanut vaikka uudelle paikkakunnalle, josta kaikki kaverit ja koulut ja kaikki on jäänyt sinne niin kuin toiseen paikkaan. Niin sitten se, että ne on päässyt niin kuin työpaikan avulla kiinni taas uudenlaiseen elämään, niin se on jotenkin mun mielestä tosi hienoa. No tuon 11 vuoden aikana
tuntuu, että on tapahtunut aika paljon muutosta myös, niin kuin, jos puhutaan ihan niin kuin tasa-arvoasioista ja siitä, niin ajatuksesta, että sä aloittelet silloin niin kuin Vetterin kanssa, niin on myös kuullut sun sanovan ja lukenutkin, että se on saattanut olla hetkiä, jolloin niin kuin käännytään niin kuin Vetterin puoleen ja sanotaan, niin kuin puhutaan sinne ikään kuin, tai odotetaan, että Vetteri tulee paikalle, että tulee omistaja paikalle. Joo. Niin versus nyt, niin millaisen muutoksen sun silmissä tämä tasa-arvokysymys on käynyt? Onko nyt niin kuin, onko se tasa-arvoisempaa nyt tämä on. Johtajuus? Ja... On se. On se. Ehkä jotenkin tässä, mielestäni ehkä vähän liikaakin puhutaan. Tavallaan sille antaa liikaa jotenkin tilaa. Se on hyvä, että niin käy, ja mun mielestä se on niin kuin luonnollista, että niin käy. Siitä nyt on kuitenkaan kauhean kauan, kun naisetkin on saanut äänestää, mutta siis jos miettii niin kuin pitkää historiaa, niin sitten se, että jotenkin ehkä vähän liikaa siitä puhutaan, että mun mielestä se niin kuin tosi luonnollisesti menee sinne, ja hyvään suuntaan ehdottomasti, ei siinä mitään väärää. Mutta joo, kyllä mun mielestä niin kuin kuitenkin naiset nykyään pääsee siis hyvin tehtäviin, ja heitä otetaan enemmän tosissaan kuin aikaisemmin. Mutta jotenkin ehkä se on niin kuin liikahössytys sen ympäriltä, niin joo, voisi vähän laantua. Olen hienosti niin huomannut sen, että esimerkiksi nytkin, vaikka niin kuin tämäkin tilanne, että sä kerrot sun tarinaa ja on joku katsoo tai kuuntelee ja niin kuin inspiroituu, että hei, uskaltaa lähteä niin kuin yrittäjäksi, niin tuntuu, että nyt niin kuin nousee niin kuin paljon enemmän niin kuin naisyrittäjiä kuin miesyrittäjiä. Jotenkin vai tuntuuko se vaan siltä? Niin? No en mä tiedä. Nyt ainakin siis jos miettii just vaikka noita FIBA, niin kun haetaan rahaa siellä, kun käydään niitä keissejä läpi, niin on siellä kyllä paljon enemmän miehiä kuitenkin. Et mä luulen, että naisia sitten ehkä lähtee just yksin yrittäjiksi, mutta et harvoin jotenkin näkee sitten semmoisia niin kuin kasvuyrityksiä tai oikeasti, että ne haluaa tehdä siitä iso juttu, että ne on naisia. Et niillä on jotenkin ehkä naisilla enemmän sellainen, että ne haluaa semmoisen turvallisen työpaikan ja haluaa niin kuin työllistyä itse ja ehkä työllistää pari muuta, mutta et niillä ei ole sitten niin isoja suunnitelmia, kun sitten taas ehkä miehet on mun mielestä rohkeampia siinä, että lähdetään tekemään tästä iso juttuja heti ja tonne noin. Niin mä luulen, että siinä on niin kuin vähän eroa. Mutta sen itse asiassa, mitä on kyllä huomannut, että miehet saa yrityksilleen helpommin rahaa kuin naiset. Okay. Et siinä on vielä ero. Joo. Siinä on vähän vielä niin kuin missioja. Niin, ja sit just se, kun mä en ole ihan varma, että mistä se johtuu, että johtuuko se just siitä, että tavallaan tiedetään, että siitä ei välttämättä sit kasva niin iso, että jos sä lähdet siis niin kuin enkelisijoittamaan, niin totta kai sä haluat rahalle jotain tuottoa, niin onko se sitten jotenkin siellä, vai onko se sitten siitä ideasta tai tiimistä ylipäätään, en niin kuin osaa ottaa siihen kantaa, mutta sen on vaan niin kuin huomannut, että saa enemmän rahaa, tai siis helpommin saa rahaa ne, missä on siis mies yrittäjä. No se, että on näyttänyt jo yhden ikään kuin onnistumisen, niin varmaan totta kai tasoittaa se tietää. Niin kuin, onko se itse miettinyt sitä, että nyt esimerkiksi puhutaan tästä isännöintipalvelusta, niin ensinnäkin niin kuin, mistä se lähtee se idea, mutta se, että onko sellainen ajatus, niin kuin, että hei mä onnistuin tässä, niin nyt mä onnistun missä vaan, vai pitääkö se olla entistä tarkempi niin kuin siinä, että nyt katsoa, että ei tule tavallaan se tokalevy, ei ole sitten floppi. Niin. Joo, ja tonkaan ainakin mä itse painin paljon, että jos mä oon nyt tehnyt jo tällaisen jutun, niin mitkä paineet sitten siihen seuraavaan. Mutta sitten taas jotenkin mä ajattelin, että ei tarvitse ottaa niin isoja paineita. Et tässäkin on just tavallaan sitten se intohimo, että jos sä haluat tehdä jotain ja sulla on niinku oikeasti selkeänä se niinku visio ja tavallaan missio ylipäätään, niin kyllä se on mahdollista. Mutta totta kai on siinä vähän paineita. Mutta toi pyörii nyt sitten tämä Jungle Juice Bar sen verran, että pystyy niinku tavallaan irtautua ja lähteä tekemään jotain muuta jo. Joo, no siis mehän palkattiin tuossa vuosi sitten niin uusi johtoryhmä sinne, kun tiedettiin, että lähdetään Petterin kanssa pois. Että me oltiin tehty tällainen niin kun, luovutustyö tässä ja palkattiin siis toimitusjohtaja. Oli meillä jo vuoden ennen kuin hän sitten vuosi sitten tavallaan virallisesti otti pestin vastaan, mutta siis oli ollut meillä vuoden operatiivisena johtajana. Että saatiin oikeasti perehdytettyä se ja sillä lailla ajettua sisään, niin tämä oli ihan sillä lailla tiedossa, niin on tässä on niinku saanut tehtyä sen luovutustyön ja tavallaan sen niinku käytyy sen tunneskaalan läpi, niin sitten se oli helppo irtaantua. Ehtikö ottaa sitä sellaista niinku sapattia, sitä kun perinteisesti ajattelee näin, että nyt on tämä työ tehty ja 11 vuotta ja nyt me saatiin paketoitua tämä ja tehdään niinku nämä kuuluiset exitit, niin tuliko sellainen olo, että nyt ei tehdä vuoteen mitään ja vaan niin kuin nautitaan? No, itse asiassa ei tullut, vaan piti alkaa heti.
siis seuraava tämä, just tämä isännöintihomma ja kaikkea muutakin oli siis suunniteltu. Tämä on ollut siis vuosi maaliskuussa, kun me lopetettiin. Mutta korona. Niin. Niin oli pakko ottaa iisisti. Ja itse asiassa nyt niin kuin tällain vuoden jälkeen, kun miettii, niin oli siis niin kuin paras vuosi ikinä. Joo, varmasti tuli kyllä teille ihan niin kuin tarpeeseen. Tuli, koska siis ennen Jungle Juice Baria, niin just se 5 työpaikkaa ja koulut ja kaikki. Että siellä niin kuin oikeasti on ollut niin kuin sillain kovaa tehty töitä ja oltu niin kuin äärirajoilla, niin itse sen huomasi tuossa nyt. No vuoden, kun on ottanut vähän iisimmin, että tulipa tarpeeseen. Se on ihan totta. Se on ihan oikea termi, toi vauhtisokeus. Että jos sinulla pysyy, niin kuin itsekin huomannut, että hirveä drive päällä, niin, ja sitten mä oon saanut ihan oman käsityksen, uuden käsityksen niin kuin sanalle pintaliito. Mm. Koska kun meet tosi kovaa, ja ajatellaan, että mennään semmoisella niin kuin pikasliipparilla niin kuin vedenpintaa pitkin niin kovaa ja tuuntoiseen korvissaan ja paljon tapahtuu ja näkee, mutta ei oikein niin kuin mihinkään pysty niin kuin sisäistämään ja pysähtyä, kunnes taas se, että jos yhtäkkiä bensa loppuisikin tai tuuli loppuu ja sitten se lähti vähän niin kuin joo, tai pysähdyt, rupeatkin aistii mitä siinä on, näkee mitä pinnan allakin on, niin se on äärettömän tärkeää. Ja sitten vasta tajuu, kun kuulee sen kohinan vielä korvissa, että kuinka kovaa sitä onkaan mennyt ja kuinka paljon sitä tarttikaa sitä pysähtymistä, niin ilmeisen tärkeäseen paikkaan kuitenkin. Oli. Et silloin just siis viime keväänä, niin mä en ole ikinä nukkunut, mutta siis tiedätkö, 10-11 tunnin yöuni. Mä en ole ikinä, siis mä oon tosi vähän uninen, mutta mä nukuin varmaan niin kuin 2 kuukautta, 10-11 tuntia joka päivä. Sitten mä niin kuin tajusin, että okei. Ja sitten kun sä et oikeasti tunne, kun ihminen on niin sopeutuvainen, että sitten just tämä vauhtisokeus tietyllä tavalla, mutta sitten vasta kun oli oikeasti pakko pysähtyä, eikä ollut kalenterissa mitään, ei saanut mennä mihinkään, oltiin paljon ulkona niin kuin omalla pihalla ja näin, niin sitten jotenkin silleen, että okei, että tätä mä niin kuin tarttin. Että mulla on ollut vähän sellainen olo, että nyt tarvitsee lepoa, mutta en mä tajunnut, että mä noin paljon tarviin. Mulle on tehty tosi tärkeää se niin kuin elämän yksinkertaistuminen ja sitä kautta niin kuin taas näkee myös uudesta perspektiivistä paremmin ne, että mitä itsellä oikeastaan elämässä on ja mitkä on hyvin. Niin veikö tämä tällainen omalla pihalla oleminen ja läsnä oleminen ja pysähtyminen niin takaisin jollain tavalla niin kuin lapsuuteen ja niihin perusasioihin? No ei. Ei mun mielestä. Joo. Ei. Ja tuossa oli nyt enemmän sit se, että sai oikeasti nauttia perheen kanssa ajasta ja ei tarvinnut sillä miettiä niitä töitä. Mm. Että niin kuin tavallaan hirveätä siis uudelle johtoryhmälle, että ne joutuivat sitten niin kuin todenteolla heti hommiin. Mutta sitten jos miettii just omalta näkökannalta, niin sitten oli, että oikeasti pystyi hengähtämään eikä tarvinnut miettiä, että niin kuin soiks puhelin ja pitääkö vastaa, vaan niin kuin, että oikeasti niin sai antaa olla. Niin jotenkin musta se oli jotenkin ihanaa semmoista, no mahdottavaa. Tosi semmoista niin kuin rauhallista ja paljon ruokaa kotona ja liikuntaa ja kaikkea, mutta ei muistuttanut kyllä niin kuin lapsuudesta millään lailla. Ehkä mä ajattelin just sellaista, että joskus tulee sellainen, että tekee ihan hyvääkin ikään kuin. Sen takia on jotain tällaisia niin kuin välietappeja, että mä käyn tämmöistä niin kuin keittiöfilosofista vertauskuvaa siitä, että niin vuorikiipeilijä laittaa välivarmistuspisteitä niin kuin seinään, että jos hotellipeen ei putoa alas asti, että sen takia jotain merkkipäiviä tai välillä niin kuin pysähdytään ja katsotaan taaksepäin, että mistä ollaan tultu, että osaa nähdä, missä ollaan ja on saanut jotain aikaa, että tuleeko esimerkiksi sellaisia hetkiä, vaikka että ajattele, että mä pystyn nyt valitsemaan kaupasta ihan mitä mä haluan, ja mun ei tarvitse miettiä niin kuin sitä, että mun pitää valita niin kuin jostain syystä. No toi on tullut joo, siis itse asiassa silloin, kun pääomasijoittaja tuli mukaan 2017, niin silloin on tullut noi ajatukset, koska me oltiin siis otettu niin paljon henkilökohtaista lainaa itselle yrityksen takia ja niin kuin hirveässä veloissa ja sitten maksettiin kovia kuukausieriä ja sitten kun pääomasijoittaja tuli, kun sä sait maksettua kaiken pois, niin silloin on niin kuin käyty isosti ajatustyötä, että vitsi mikä homma. Et me ollaan oikeasti siis yrityksen alkuaikoina, mä oon käynyt niin kuin pullokuiteilla kaupassa, kun ei ollut rahaa. Et mä keräsin, tiedätkö, niin kuin, mistä sai pulloja ja sitten käyty mummolassa syömässä ja niin kuin myyty kaikki tavarat ja panttaamossa kysyi paljon sormuksista saa rahaa, mutta niistä ei saanut riittävästi, niin ne jäi sormeen. Mutta siis kuitenkin tavallaan, että on käyty paljon noita. Niin sitten silloin, kun tavallaan sai kaikki maksettua pois, niin silloin oli, että ja sitten voi ostaa kaupasta mitä vaan. Niin silloin on tullut toi. Joo. Nyt sitten tämä uusi homma, onko jotain sellaisia
selkeitä niin kuin tavoitteita nyt, että tiedätte jo, että mihin te pystytte niin kuin Jungle Juice Barilla, niin tämä isännöintipalvelun kanssa, niin onko joku ihan selkeä joku niin kuin maalirakenne ja joku vaikka numero jossain mielessä, että mitä siitä no, tulee? No ei ole mitään numeroa, mutta tässäkin mulla on se, että mä haluan työllistää nuoria. Joo. Se on mulle sellainen, että sitten muutenkin jotenkin ehkä isännöintiala on niin vanhan aikainen tavallaan, semmoinen, sitten se ei ole kauhean ruusunen. Joo. Me halutaan muuttaa se. Hyvä. Oikeasti tehdä siitä houkutteleva työpaikka nuorille, opettaa niitä vastuullisiksi, kuitenkin isännöitsijä homma on aika sellaista niin kuin moniulotteista ja siinä pitää olla organisointikykyinen, niin sitten se, että oikeasti opettaa nuorille sitä, että pääsee siihen kiinni ja se ei tarkoita sitä, että se on niiden loppuelämän ammatti, vaan ne voisivat mennä niin kuin muihin työpaikkoihin sen jälkeen, mutta mä oon ihan varma, että me pystytään opettamaan niille niin kuin tiettyjä asioita. Et samalla tavalla, mitä mä oon ajatellut siis Jungle Juice Barissakin, että ensimmäinen työpaikka, niin sä opit noudattaa siis työpaikan sääntöjä, sä opit tiimipelaajaksi ja sit sä opit sen työn asiakaspalvelun. Tuolla, siinä on aika monta sellaista asiaa. Sitten noin kun sä opit, niin sit sun on kiva lähteä niin kuin eteenpäin työelämässä. Niin samalla mä ajattelen tässä. No nyt kun tuossa alkuesittelyssä niin koit jotenkin vähän jopa vaivaannuttavaksi, että kuulostaa vähän liian hienolta, vaikka ihan fakta onkin, niin sitä suuremmalla syyllä, niin ehkä se on sellaisessa jotenkin meillä kuitenkin sitten DNAssa vähän, nämä on nyt kliseitä, mun mielestä ne on rapisemassa jo, mutta sanoinkin, että voisi olla tällainen uusi termi, jos me varvitaan viljeleen sitä, että suomalainen unelma, ettei se aina se amerikkalainen unelma tai jotain muuta. Että Suomesta on oikeasti ihan mahdollisuus luoda tämmöisiä ihan menestystarinoita ja meillä on tosi hyvät lähtökohdat ponnistaa. Niin jos me ruvetaan vaan kääntämään sitä ajatusta, että me uskalletaan haaveilla ääneen, uskalletaan tehdä rohkeita ratkaisuja eteenpäin, niin onko sellaista asiaa esimerkiksi niin kuin jotain semmoista tiettyä haavetta vaikka yrittäjänä, jota sä et ole vaikka kehdannut nyt vielä sanoa ääneen, niin kuin, mikä sä haluaisit vielä saavuttaa? Jos ihan kaikki, semmoinen 7 tähden versio elämästä tai 30 tähden versio elämästä. Missä 5 vuoden päästä? No ei ehkä niin kuin yrittämisestä niinkään ole, mutta että mulla on sellainen, että mä haluan siis merenrantatalo ja mä haluan oman lentokoneen. Niin kuitti. Siinä on, niin kuin, siinä on sit tavoitetta. Mut se on hyvä. No. Nyt se on sanottu ja se on ensimmäinen askel kohti sitä. Kyllä. Tavalla tai toisella. Tavalla tai toisella, just näin. Aivan mahtavaa. Tässä on varmasti tullut se selväksi jo, mutta mä kysyn nyt joka tapauksessa, että mikä yrittäjyydessä on niin kuin sitten se, minkä takia kannattaisi, jos ei vielä arpoa ja miettiä, että no onko rahkeita ja muuta. Miksi siihen kannattaa lähteä? No mä näen sen niin, että se no ensinnäkin opettaa ihan hirveästi. Ja sitten yrittäjänä, jos sä oot, niin sä voit valita, mitä sä teet. Toki siis se, että jos sä oot joku niin kuin vaikka hieroja, niin sitten se on niin kuin tosi paljon sitä. Mutta se opettaa sitten niin kuin kaikkea sen ympäriltä. Että sä voit sitten niinku tavallaan valita, että haluatko sä palkkaa taloustyypin sulle tai kuka hoitaa kirjanpidon ylipäätään näin. Mutta siis se antaa tiettyjä vapauksia kuitenkin. Sä voit itse valita sun työajat, sä voit itse valita sun lomat. Sä voit päättää, mitä sä teet. Sä voit päättää, ketä sä palkkaat. Se niinku oikeasti antaa vapauksia. Totta kai siinä on sitten niinku vastapuolena niin on iso vastuu. Mutta kyllä ainakin mua houkuttelee se, että saa tehdä itse päätöksiä niihin oikeasti, että jos sä näet jonkun asian, että tämän pitäisi olla näin. Ja jos sä oot jollain toisella töissä, niin se ei välttämättä tee niin, koska se ei ajattele samalla lailla. Mutta mulla on ainakin jotenkin ollut tosi vaikea hyväksyä sit sellaista, että jos mä koen vahvasti, että näin pitäisi tehdä ja sitä ei tehdä, niin sitten jotenkin sit mä niinku pystyn. Ja etteikö sä nyt näe tätä, että tälleen tämä pitää tehdä. Mutta sitten kun sä oot yrittänyt, sä saat itse tehdä ne päätökset, niin se on musta niinku hienoa. Tuleeko heittämällä mieleen joku semmoinen, että nyt kaikilla tällä kokemuksella jollain on idea tuolla, niin, ja se lähestyy sua, niin mikä olisi sellainen, niin kuin, mitä pitää tapahtua, että sä lähtisit sijoittamaan ja jeesaamaan, mentoroimaan? Onko se kyse ihmisestä, onko se kyse siitä intohimosta? No kyllä se on intohimosta. Mä oon jotenkin koen ainakin kaikki nyt, mihin mä oon lähtenyt sijoittamaan mukaan, niin siis kuluttajabisnes. Mä jotenkin ymmärrän. Mä en ymmärrä teknologia-asioista niin paljon ja näistä SaaS-hommista, mutta siis kuluttajabisnestä ymmärrän. Mutta sitten se, että kyllä se pitää olla totta kai siis tiimi ja se idea hyvä, mutta siis mitä Rikukin sanoi, mutta siis intohimo. Yeah. Että sä oikeasti haluat tehdä sitä ja sulla on näkemys, sulla on niin kuin vahva kuva siitä, minkälainen sen pitää olla ja sä näet sen niin kuin into ja energia paistaa sieltä. Niin kyllä ne on mun mielestä niin kuin mahtavia ja
niihin on kiva lähteä mukaan. Eli kannattaa tehdä asioita, joista oikeasti tykkää, jotka on intohimoja, niin ne saattaa johtaa menestykseen. Niin, kyllä. Loistavaa. Ja onnittelut tästä upeasta tarinasta, joka nyt on vasta niin kuin aluillaan. On varmaan seuraava vaihe vielä edessä ja ties mitä tarinoita edessä. Ja toivottavasti saavutat myös omat unelmat. Kiitos, kun jaoit näitä juttuja, Noora. Tosi kiva olla vierana. Kiitos. Kiitos hirveän paljon. Kiitos myös Rikulle, että olit sieltä Israelista mukana. Tästä tuli hyvä juttu ja kiva nähdä, kun saa yllätettyä ihmisiä. Niin, kyllä. Kiitos myös sulle, että olit mukana. Jos inspiroidut, niin laita linkki vaan jakoon ja levitä sana omissa somekanavissa ja ota kanava seurantaa. Tsekkaa myös kaikki muut Olen yrittäjän jaksot, jos et niin ole vielä tehnyt. Nyt ei muuta kuin rohkeutta, luovuutta ja tekoja, koska kerran sitä vaan eletään. Näin. Yrittämisen tukeminen on aina ollut syvällä Fennian ytimessä ja juurissa. Yrittäminen on enemmän kuin yritystoimintaa. Se on tapa toimia ja elämän asenne. Löydä vakuutukset kaikkiin tulevaisuutesi mahdollisuuksiin osoitteesta fennia.fi.